Moi, Sara-Maria täällä ja tässä on faktoja musta. Ja mun kanavan nimi Sara-Maria tulee siitä, kun mun toinen nimi on Maria. Ja asun siis Forssassa ja opiskelen media-alaa Forssan ammattiinstituutissa. Et jossa mä olen tällä hetkellä ilmetön tämän videon koko ajan koulussa. Sen takia täällä onkin tosi hyvä mulle, koska mä opin kaikkea uusia asioita täällä, varsinkin näiden kameran ja näiden käyttöä. Ja mun pitäisi näitä muita. Mun perheeseen siis kuuluu isä, äiti, kaksi siskoa, toisaalta ei osaa käyttäytyä ja koira. Mä olen kahden lapsen täti ja yhden nuoren neitokaisen kummitäti. Mä harrastan siis kuoroa, lenkkeilyä, nyt uutena kuntosalin käymistä ja sitten kans isosta toimintaa ja näitä seurakunnan juttuja. Enimmäkseen näitä isosta juttuja, koska why not? Ja mä kuulun siis Forssan nuorisovaltuustoon. Mä oon siellä toista vuotta jo. Mun eka vuosi meni niin. Ja siellä mä oon toi mediavastaava ja apua. Pitää luuttia. Olen siis ilmoitus- ja mediavastaava. Kyllä, näin se on. Ja mä oon siis ennenkin ollut YouTube maailmassa ja mä olin tein mun kaveri Jenniven kanssa sellaista kanavaa kuin Hullujen tyttöjen vlog. Ja se oli mun ensimmäinen periaatteessa semmonen kanava, jossa mun päästä näkyy. Mä olin silloin 13 kait, niin jolloin mä tein Jenniven kanssa videoa. Ja Jennive on siis mua 2 vuotta nuorempi. Sen kanssa video. Sit kun se loppui, niin mä tulin tästä tekemään sitä Sara-Maria kanavaa ja näin. Somet löytyy tietysti tuolta alhaalta. Mulla ei nyt taas sytytä, mitä mä sanon. Mut jos teille tulee jotain asiaa ja kysyttävää musta, niin laittakaa teille sitten kommentteihin ja muista hashtagilla Saran kuulemiset. Niin vastaan teille kysymyksiin videoon. Viime kuussa ei tullut sarankuulumisvideota just sen takia, koska oikeasti mulla oli viime kuussa niin paljon menoa. Oli mun faktat ja näin. Ei kaikki muuta. Nähdään ensi videossa.